Kiitos, kiitos. Nyt taas tarvii katsoa, että mihin kameraa vilkuilee, että näette meidät. Ihan ei oltu valmiita päästää Katria tässä kohtaa vielä yleisöön, että mä ainakin olin tuossa kuunnellessani niin miettinyt vielä Katrille ainakin yhden kysymyksen. Ja vähän aasinsiltana kanssa siihen, mitä Minna-Liisakin kysyi, että tämä henkilökohtainen budjetti ja henkilökohtaistaminen, mistä ehkä tänään nyt eniten näistä käsitteistä puhutaan, niin on muualta tänne meille rantautunut. Ja sitten vaikka sanoit, että me ollaan tässä hankkeessa nyt niin kuin hyvin etukenossa, että alkuvaiheessa hanketta mietitään tätä, niin valitettavasti tai toisaalta on myös niin, että näitä käsitteitä on jo Suomessa aika paljon käytetty ja niistä on ehtinyt muodostua niin kuin erilaisia käsityksiä ja siitä tullaan myöskin tänään vielä enemmän jutteleen. Niin ajattelin vielä nyt hyödyntää tilaisuuden, kun oot täällä, että mikä sun neuvo olisi meille, että mitä kautta meidän kannattaa lähteä työskentelemään, että onko toi THL:n vammaispalvelujen parissa tekemä työ semmoinen, mihin meidän kannattaisi nyt tämä hankkeenkin käsitetyöskentely kiinnittää, vai onko sitten parempi taas, kun mietin kaikkia noita eri vaihtoehtoja, että miten tätä työskentelyä voi lähestyä, niin lähtee ihan siitä henkilökohtainen budjetti ja henkilökohtainen budjetointi ja sitä tavallaan erikseen lähteä työskentelemään, jos ymmärrät, mitä mä tarkoitan, tai mitä antaisit meille neuvoksi tässä kohtaa? Joo, molempi parempi. Varmaan näin, että tosiaan uskon, että te tarvitte näitä vammaispalvelun sanastoluonnoksen käsitteitä ja mahdollisesti myös sieltä sosiaalialan tiedonhallinnan sanastoon kuuluvia käsitteitä, mutta kyllä sitten täytyy tietysti ottaa huomioon se, että mitä sillä budjetointisanalla ylipäätään tarkoitetaan, että jos sitä käytetään osana tätä termiä, niin se ei saisi olla kauheasti ristiriidassa sen kanssa, että mitä yleisesti budjetoinnilla ymmärretään, koska muuten sitten syntyy helposti väärinkäsityksiä. Et tosiaan aika laajaa sellaista kartoitusta vaatii tämmöiset käsitteet, että saadaan sitten selville, mutta että mä toivon, että te olette kuitenkin sellaisessa tilanteessa, kun teillä on tämmöinen hanke käynnissä, että tämän puitteissa te voitte sitten niin kuin alan tehdä sitä semmoista harmonisointi tai vielä niin kuin sen yhteisen näkemyksen terävöittämistä, että vaikka sitä eriytymistä vähän olisi jo tapahtunut, niin että kuitenkin löytyisi vielä se yhteinen sävel, että just se, että mikä on kaikista olennaisinta näiden käsitteiden osalta ja siitä sitten muodostuisi se, mitä te voitte niin kuin taas muulle laajemmalle yleisölle tarjota ja sinne lakiesitykseenkin sitten ehdottaa. Joo, kiitos. Nimenomaan tätä mä myös ajattelin, että koska tämän hankkeen tavoitteet liittyy siihen hallituksen esitysehdotukseen, niin tavallaan se meidän vastuukin osittain tässä on nyt niin kuin määritellä semmoinen käsite tai ne käsitteet, mitkä sitten ymmärretään sillain samalla lailla, että niitä voi jatkossa niin kuin viranomais- tai asiakasasemassa tai työntekijänä tai neuvonantajana niin samalla lailla käyttää riippumatta siitä, että sitten varmaan kaikilla on ne omat suosikkimääritelmänsä ja suosikkikäsitteet eri syistä, mutta että muistettaisiin niin kuin tässä hankkeessa nyt se, että mitä ollaan hakemassa. Joo, se on tosi tärkeää, että pääsette vaikuttamaan siihen säädökseen ja kyllä mulla on kova usko, mä oon melkein 30 vuotta tehnyt tätä työtä ja erinäisissä hankalissakin tilanteissa vaikeissa määrittelytilanteissa, niin ei meillä kyllä koskaan ole kesken niin kuin se työ jäänyt eikä ole hanskat pudonnut kädestä, että vaikeuksista huolimatta niin on saatu semmoisia kompromisseja aikaiseksi, jotka sitten on niin kuin tunnistettu toimiviksi, että ehkä tämmöisenä yhtenä haasteellisempana voisin mainita sen, että olin konsultoimassa tämän STM:n eutanasiaa, ei nyt tulee väärä termi, en pysty sitä, sillä työryhmällä on niin pitkä nimi, en pysty sitä ulkoa muistamaan, mutta tätä lainsäädäntöön liittyvää eutanasiakantaa selvittävän työryhmän tukena eutanasiaan liittyviä käsitteitä selvittämässä ja
kaikki varmaan tietää, että se on hyvin semmoinen herkkä aihe ja siitä on niin kuin tiukkoja mielipiteitä, mutta et mun mielestä silti sielläkin on löydettävissä se, että mikä on se fakta ja se voidaan siihen määritelmään ottaa ja se on sitten toinen asia, että mitä mieltä siitä ollaan. Mutta on olemassa asioita, on olemassa eutanasia, vaikka kaikki ei sitä kannata ja kyllä se pystytään määrittelemään, että kyllä te pystytte siihen myös. Kiitos rohkaisusta ja todella paljon kiitos tästä puheenvuorosta. Meillä on varmasti siitä paljon hyötyä jatkossa. Ja nyt ehkä sitten, että säilyy nämä meidän välit ja etäisyydet, niin mä annan puheenvuoron Pauliinalle, joka on koostanut näitä meidän tähänhetkisiä ajatuksia tästä käsitettyästä hankkeessa. Niin siirryn itse sivummalle siksi aikaa ja huutelen sitten sieltä. Hyvä. Kiitos Tiina. Tosiaan niin tässä hankkeen yksi oleellinen osa on tämä käsite- ja sanastotyö HP-hankkeessa, että on Katri pidättäytynyt vielä siinä, että tässä on sekä käsite- että sanastotyö, että aika näyttää sitten, että päädytäänkö me siihen, että tämä on käsitetyö HP-hankkeessa. Ja tähän liittyy se, että meidän pitää pohtia täällä, että millaisia käsitteitä tai sanastoa liittyy vammaispalveluihin, erityisesti silloin, kun puhutaan henkilökohtaisesta budjetista. Ja koska me ollaan tässä yhteisessä hankkeessa, niin meillä pitää olla yhteisymmärrys siitä, että mitä tämä henkilökohtainen budjetointi on. Ja tässä työssä ensimmäinen vaihe oli tämä Webropol-kysely, johon tuli 114 vastausta, ja siinä olette määritellyt tätä henkilökohtaista budjetointia. Siihen tuli yli 100 erilaista määrittelyä. Ja kysyttiin muun muassa kokemuksia ja näkemyksiä tästä henkilökohtaisesta budjetoinnista. Ja tämän kyselyn tuloksia meillä on ilo käydä sitten lounastauon jälkeen läpi. Ja tämä kysely, niin tämä ei ole Stiinan ja minun tekemää tutkimustyötä, vaan tämä on osa sitä kehittämistyötä, mitä tässä hankkeessa tehdään. Eli tosi tärkeä asia. Ja sillä tavalla me on mietitty täällä THL:ssä, että tarvittaessa me voitaisiin myöhemmin toistaa tämä kysely, kun on tullut lisää sinne eri hankkeisiin henkilökuntaa tai sitten joiltain osin. Siellä on hyvin tärkeitä osa-alueita, mistä on mukava kysyä teitä lisää tai jatkaa sitten näillä seuraavilla työskentelypäivillä. Käsitteistä on yhdenvertaisuuden, oikeudenmukaisuuden käsite, henkilökohtaistaminen ja niin edelleen. Eli tosiaan niin tätä käsite- ja sanastotyötä tehdään näissä työskentelypäivien aikana alueellisissa hankkeissa, joista meillä on nyt ilo kuulla tuossa 11:30 aikaan yksi puheenvuoro. Ja sitten tosiaan tässä tutkimustyössä, mitä me täällä tehdään. Mitä tässä nyt on tapahtunut, niin olen juuri niin kuin Katri sanoi, niin saanut käsiini vammaispalvelun tämän luonnoksen, mitä sanastoa käsitetyötä on aiemmin tehty, mitä sosiaalihuoltoa myös sitä on katsonut ja on niistä alustavasti ottanut ylös keskeisiä käsitteitä, mutta tuohon henkilökohtaiseen budjettiin, niin mitä siitä käsitteitä on, niin mä menen kohta, mutta siinä voidaan edetä vielä pienin askelin. Eli siinä työssä, mitä liittyy henkilökohtaiseen budjettiin ja budjetointiin, niin me käytetään kansallista ja kansainvälistä aineistoa. Tässä on tämmöinen, sanoisiko, käsitekuva, mikä on Johanna Mätäsahon HP-taustamateriaalista, ja hän on tuonut tähän erilaisia englanninkielisiä termejä, että mistä kaikista HP:ssa onkaan kysymys. Eli siellä on suoramaksua, henkilökohtaista budjettia, siellä on tukea, tarvetta, todella paljon eri käsitteitä. Ja mikä tässä vielä monimutkaista tätä asiaa, niin eri maissa on myös erilaista käsitettä ja sanastoa ja voidaan tietty asia myös ymmärtää eri tavalla, niin kuin yleisestikin sosiaaliturvassa on vähän tämän kaltaista ongelmaa. Seuraavaksi mä esittelen teille
muutamia määritelmiä henkilökohtaisesta budjetoinnista ja budjetista, mitä Suomessa on. Tämä on nyt koko meidän hankkeen lähtökohta, joka on määritetty tässä hankeoppaassa. Ja siinä sanotaan näin, että henkilökohtainen budjetointi on avun, tuen ja palvelujen järjestämisen tapa. Ja siinä tämä henkilö, vammainen henkilö, on itse keskiössä suunnittelemassa, valinnassa, toteuttamisessa, että mitä apua, tukea ja palvelua tarvitsee. Mutta myös nämä muut määritelmät, mitä aiemmissa hankkeissa on ja mitä tässä meidän kehittämistyön tuloksena, mitä alueilla, mitä työskentelypäivinä on, niin ne on osa hanketta, että ei ne mikään, että niillä on myös oma vaikutuksensa ja me käydään niitä täällä läpi. Otetaan vähän lisää määritelmiä. Avainkansalaisuuteen hankkeessa määriteltiin henkilökohtaista budjettia niin, että se on rahasumma. Ihminen voi käyttää sitä sovittujen reunaehtojen mukaan. Siinä sanotaan palvelut ja arki. Puhutaan hyvinvoinnista ja toimintakykyä edistävästä toiminnasta ja omaehtoinen käsite, omaehtoisesti. Sitten me mennään Sitran raporttiin ja siellä sanotaan budjetista niin, että se on väline. Käytetään käsitettä väline, jotta voidaan lisätä valinnan mahdollisuuksia. Ja sitten myös siellä nousee yksilö ja sen tarpeet, voisi sanoa yksilöllisyys. Sitten on seuraavana hyvästä Anu Aution tekemästä THL-muistiosta määritelmä, eli se on sitä, että tarpeen arvioinnin kautta se on tietty rahasumma ja se myönnetään asiakkaalle. Ja sitten olen halunnut tähän esitykseen ottaa myös Rauenneen hallituksen esityksen valinnanvapauslaiksi, joka ei tule toteutumaan, mutta että siellä oltiin määritelty sekä henkilökohtainen budjetointi että henkilökohtainen budjetti. Ja tämä budjetointi oli siellä niin, että palvelujen järjestämisen tapa ja myös, että palvelun käyttäjä on keskiössä ja puhutaan palvelujen käyttäjän oman elämän kannalta tarpeellisista, mielekkäistä ja tarkoituksenmukaisista palveluista. Eli henkilökohtainen budjetointi on palvelujen järjestämisen tapa, jossa palvelun käyttäjä on siinä keskiössä mukana. Sitten mennään henkilökohtaiseen budjetin käsitteeseen, miten se oli tässä Rauenneessa hallituksen esityksessä määritelty. Eli asiakkaalle ja otetaan tämä palvelun tarve ja sitten palvelujen kustannusten perusteella. Ja tuodaan esille se, että se on tietty ennalta määräämä arvo. Siitä vahvasti tulee mieleen, että se on tietty rahasumma. Tämä löytyy, tämä henkilökohtainen budjetti sieltä hallituksen esityksen määritelmistä, missä oli muutama määritelmä, niin tämä oli siellä kerrottuna. No toki me sitten myös vähän otettiin tähän esitykseen kansainvälisiä määritelmiä. Näistä riittävyyden näkökulmasta kerrotaan tarkemmin Stinan kanssa huomenna. Mutta Irlannissa, miten siellä on määritelty henkilökohtainen budjetti heidän niin kuin suunnitelmissaan, niin se on valtion viranomaisen yksilölle myöntämä rahasumma. Ja yksilö voi käyttää sitä itse. Semmoinen yläkäsite on kuitenkin siellä nostettu henkilökohtaisen budjetin yllä olevalle käsitteeksi, niin on yksilöllinen budjetointi. Ja mitä tämä yksilöllinen budjetointi tarkoittaa, niin se on sitä, että palvelujen käyttäjä olisi itse tekemässä näitä valintoja ja myös hallinnoisi rahoituspäätöksiä. Eli on annettu tämän määritelmän mukaan vastuuta myös sitten palvelujen käyttäjälle, joka on syytä huomioida, että vastuukysymys on vaikea, koska siihen ei välttämättä kaikilla ole samanlaisia edellytyksiä, jos olisi itse ihan täysin vastaisi siitä tuosta hallinnoinnista.
Skotlannissa on määritelty yksilöllinen budjetti, joka tarkoittaa sitä, että itseohjautun tuen rahoitusta. Eli siinä myös nousee keskiöön tämä, että itse ohjataan ja itse tehdään. No sitten on vielä Englannin määritelmä. Tämä on määritelty aikuiselle henkilölle. Aikuisen henkilökohtainen budjetti on. Siinä on tämmöinen lausunto toisaalta, ja siellä näkyy nämä aikuisen henkilön tarpeet. Sitten se on toisaalta summa, jonka aikuinen sitten on velvollinen maksamaan kustannuksista. Ja toisaalta sitten myös se kolmas kohta on, että se on se osuus, mikä tulee paikallisviranomaiselle maksettavaksi. Eli se koostuu kolmesta eri osasta. Sitten me on vielä otettu tähän kaksi määritelmää artikkelista. Ja siinä on tämä ensimmäinen määritelmä. Puhutaan, että ne henkilökohtaiset budjetit on välineitä, joilla luodaan huolenpitoa. Keskiössä on itsensä määräämisoikeus ja itsensä kehittäminen, joita myös nousi esille, kun määrittelitte Webpropol-kyselyssä tuota käsitettä. Ja tämä oli, mä olen laittanut sen sitaatteihin, mutta kuitenkin aika tarkalleen siitä englanninkielisestä artikkelista suomennus. Eli kuskin paikalla on palvelujen käyttäjä, että hänellä on oikeus tehdä näitä valintoja ja määrätä itse. Sitten on vielä toinen määritelmä, jossa todettiin, joka havainnollistaa tätä tai tukee tätä tuossa, että henkilökohtaisen budjetin haltijoina on lompakko taskussaan. Eli että heillä on käytettävissä se rahasumma ja he saavat valinnan tehdä, joka mun mielestä on myös hyvin, hyvin kuvaava ja tukee tuota toisen artikkelin määritelmää. Siinä se olikin tämä meidän esitys, eli me tullaan jatkamaan siitä, miten te olette määritellyt henkilökohtaisen budjetoinnin ja budjetin siinä Webpropol-kyselyssä niin tauon jälkeen, mutta meillä on tulossa alueellisen kehittämistyön puheenvuoro, joka on merkitty 7:30, mutta onko tässä vaiheessa jotain kysymyksiä tullut Teamsiin tai jos ei ole, niin nyt voi myös nostaa kättä pystyyn siellä ja esittää kysymyksiä tai laittaa sinne Teamsiin kommentteja. Odotellaan hetken aikaa. Ja myös sitten, jos niitä ei tule, niin onkohan siellä jo valmiina tämä meidän alueellinen puheenvuoro vai pidetäänkö me pieni tauko tässä ennen sitä? Ehkä pieni tauko saattaisi olla paikallaan. Joo, myöskin. Tehdään niin, että he saavat valmistautua tähän rauhassa. Niin. Okei, mä testaan omaa ääntä tässä välissä. Kuuluuko minun ääni? Hienosti kuuluu. Hyvä, kiitoksia. Eli pidetäänkö me tässä? Kiitoksia oikein paljon. Vai onko Stiinalla vielä? Ei, kun rohkaisisin vaan nyt vielä, kun Katri on täällä, että niin. Jos niin kuin liittyy siihen, mitä itse olette tekemässä ja mietitte näistä käsitteistä, tai jos heräsi tuosta Pauliinan alustuksesta, mitä on koottu sieltä tausta-aineistosta siitä diasetista, mikä on nyt teidän kaikkien käytettävissä myös siellä yhteistyötilassa, niin kysymyksiä tai kommentteja tai mitä seuraavaksi olette siellä päässä ajatellut tehdä tai miten voisitte näitä sanastokeskuksen tukea tai meidän kanssa yhdessä jotain osaa jatkaa, niin laittakaa sinne kommenttia tai nostakaa käsi, niin keskustellaan näistä. Mutta tulee vielä tilaisuus pienryhmissä keskustella myöhemminkin, jos nyt tuntuu, että on se tauon paikka. Eikö käsi nouse?
Sieltä nousi. Jos ei kukaan muu halua tähän väliin kysyä, niin mä voisin vielä vähän kommentoida henkilökohtainen budjetointitermiä ja noita, mitä sä äsken tuossa esitit, että niin kuin sanoitkin, niin siinähän oli itse asiassa kahden käsitteen tai enemmän sen henkilökohtainen budjetti-käsitteen kuvauksia. Vaikka ero tuntuu pieneltä, niin käsitte on tosiaan eri. Noissa sun esimerkkeissä nousi mun mielestä hyvin esiin se, että siinä oli tällaisen hankkeen, joka oli niin kuin nimen perusteella enemmän tämmöinen kansalais- ja asiakaslähtöinen, ja sitten siinä oli Sitran selvityksen määritelmä. Niin siinä niin kuin kansalaisnäkökulmaa käsittääkseni tai arvaukseni mukaan enemmän kuvaamassa, niin oli budjetin yläkäsitteen rahasumma, mikä on hyvin selkeä ja ymmärrettävä. Mutta sitten Sitran määritelmässä olikin väline. Ja kuvaa mun mielestä sitä, että mikä se näkökulma just siihen käsitteen määrittelyyn on. Et kun sanoin äsken, että tosiaan ei ole sitä yhtä ainoata oikeaa määritelmää olemassa, niin tuossa se tuli hyvin esiin, että kyllä se välinekin on ihan perusteltu yläkäsite, mutta se ei ehkä, jos ajatellaan sitä asiakasta, niin ole kaikista selkein väline. Kenen väline, mihin tarkoitukseen, se ei ole niin helppo ymmärtää kuin se, että ai, tämä on se rahasumma, jonka mä saan nyt käyttööni johonkin tiettyyn tarkoitukseen. Ja sitten toinen asia, mitä tuosta voisi kommentoida, on se, että mä sanoin, että tuossa esityksessäni, että hyvät termit on sellaisia, jotka on helppo ymmärtää ja helppo käyttää. Mutta mä sanoin myös sen, että hyvälle termille on oikeastaan aika paljon ja kovia vaatimuksia. En niin kuin halua kritisoida tuota henkilökohtainen budjetointitermiä, mutta totean vaan sen, että mulle, kun mä oon maallikko tässä asiassa, ja terminologihan yleensä toimiikin hyvin tämmöisenä maallikkotestihenkilönä myös tällaisissa käsitetyöyhteyksissä, että me voidaan kommentoida niin kuin muusta kuin sen substanssiasiantuntijan näkökulmasta tätä, niin tosiaan toi henkilökohtainen, niin se ei mulle kerro sitä, että mä saan itse päättää asioista. Se voi olla mulle jonkun toisen räätälöimä ja sillä tavalla henkilökohtainen, että mä en vielä tuosta termistä en niin kuin ymmärrä sitä, että mikä on mun oma mahdollisuus vaikuttaa siihen sen rahasumman käyttöön. Et mä tiedän siitä, että se on mulle tarkoitettu, mutta mä en tiedä, minkälainen vaikutusvalta mulla on siihen. Mä voisin ajatella, että sellainenkin olisi mahdollista, että vaikka on henkilökohtainen budjetti jollekin tietylle henkilölle, niin silti asiantuntija tavallaan aika lailla ohjaa sen, että mihin se on käytettävissä. Mä kysyisin sen verran, että mitä ajattelet siitä yksilöllisen budjetin käsitteestä, että onko se sen parempi käsite, mikä myös nousi esille tuossa kansainvälisessä, että vai onko ihan yhtä samanlainen? En mä siitäkään saa sitä niin kuin omaa vaikutusmahdollisuutta samalla tavalla esiin, ja eikä mulla ole mitään niin kuin ehdottaa tuohon tilalle, että tämä on vaan tämmöinen kommentti, että mitä itse niin kuin saan irti tuosta pelkästä termistä. Täällä on Petteri Kukkanen. Kommentti. Hyvä, tosi hyvää keskustelua. Ja on käytykin jo vuosia ja nyt mun mielestä oikein hyvällä tatsilla. Tuolla myytävänä kansalaisaloitteen eduskuntakäsittelyyn liittyvässä valiokunnan perustelussa käytettiin tällaista niin kuin palvelun saamiseen oikeuttavaa sitoumussanaa. Ja sitten taas avain kansalaisuuteen hankkeesta puhuttiin tällaisista omaehtoisista valinnoista yhtenä tällaisena elementtinä, mikä tähän liittyy. Ja itse tuossa äsken mietin, että onko tämä tällainen palvelun saamiseen oikeuttava sitoutus, joka mahdollistaa omaehtoiset valinnat, niin se voisi olla jotain sellaista, mitä sillä budjetilla tarkoittaa. Täällä kanssa kaikuu itsellä ääni, niin minä pystyn, että noin ajatukset ei pysy kasassa, kun kuulee oman äänensä. Taitaa kaikua sieltä. Ja sitten vielä sit noihin itse termeihin, niin
yksi vaihtoehto, mitä kanssa pohdittu, jota itse olen jotenkin kovin tykästynyt, että mitä jos se olisi oma budjetti. Silloin se on jotenkin yksinkertainen ja tulee selvästi niin kuin käsitys siitä, että kenelle se kuuluu. Ja itse sitten taas henkilökohtaiselle budjetoinnille ei ole vieläkään keksitty parempaa tuota kyllä termiä. Se on mun mielestä sellainen, mikä joutaisi romukoppaa. Sitähän me ollaan tuota pitkän aikaa käytetty, mutta että ja siitä kertoo jotain sekin, että jos me suuntaa perustettiin reilu pari vuotta sitten, me oltiin jo siinä kohtaa sitä mieltä, että se on väärä termi se, että se on henkilökohtaisen budjetoinnin keskus, mutta ei rohjettu jotenkin tehdä sille niin kuin erilaista alamääritelmää, koska se jotenkin aina meni jollain tavalla niin kuin epämääräiseksi. Et nyt kun me ollaan tuolla tavalla tota termiä käytetty, niin ollaan suurin piirtein tiedetty, että mistä on kysymys, mutta että kyllä mä niin kuin tosi vahvasti suosittelen sen kanssa, että me se termi jollain tavalla uudistettaisiin, mutta onko se sitten jotain ihmislähtöistä toimintatapaa vai mikä se on, että mistä se sitten sellainen niin kuin termi vakiintuisi, niin sitä on hyvä keskustella. Mielenkiintoista kuulla, että tätä on sitten, niin kuin tähän on kohdistunut kritiikkiä tähän termiin, että mä en sitä tiennyt, enkä mä itse niin kuin pidä tuota kovin huonona terminä, koska tosiaan silloin, kun on näitä monta tärkeää piirrettä, mitä pitäisi siinä termissä nostaa esiin, niin se kaikki ei vaan välttämättä yhtä aikaa onnistu. Että en niin kuin tyrmäisi tuota täysin, vaikka siihen liittyy niin kuin tämmöisiä kysymyksiä, mitä äsken mainitsin. Ja yksi kolmas näkökulma voisi olla se, että mähän voisin vaikka meidän perheen sisällä niin tehdä henkilökohtaista budjetointia itselleni, että se liittyy niin kuin ylipäätään sosiaalihuoltoon ja miten se liittyy vammaispalveluihin, niin ei se kaikki vaan ei pysty siinä pelkällä termillä niin kuin ilmaisemaan, että kyllä täytyy sitten jättää osittain myös sen määritelmän varaan ja sen vakiinnuttamisen varaan, että se yhteinen näkemys siitä sitten vakiintuisi siitä sisällöstä. Joo, mutta kiitos noista varmaan meidän just jatkotyöskentelyn kannalta, niin tämä mitä sanoit, sitoumus, joka mahdollistaa omaehtoisen valinnan, niin voi olla osa jotain osaa siitä määrittelyn niin kuin selityksestä ja sitten, että onko se henkilökohtainen budjetti vai oma budjetti vai vielä joku muu, niin jää myöskin tässä meidän nyt sitten pohdittavaksi. Mitä sulla äkkiseltään siitä oma budjetista verrattuna henkilökohtaiseen budjettiin? No. Ehkä ette halua kuulla, mutta ensimmäinen mieleyhtymä oli tänne palvelunimien puolelle, että on oma Elisa ja on oma Kanta ja on muuta. Se on niin kuin sanana semmoinen ehkä helppokäyttöinen, että se on varmaan sen hyvä puoli, mutta sitten se, että kuinka hyvin se pystyy näitä käsitteen piirteitä tuomaan esiin, niin verrattuna sit näihin muihin, niin en mä osaa sitä nyt äkkiseltään sit kommentoida. Mutta tuohon liittyen, mitä sanoit, niin tuli siitä palvelusitoumuksesta mieleen itsellä myöskin tämä niin kuin palvelulupaus, että tavallaan mitä me sillä sitten, kun se on siellä säädöksessä tai hallituksen esitysehdotuksessa, niin mitä me sillä halutaan niin kuin ihmisille taata. Ja sitten vielä, että kuinka se sitten käytännössä mahdollistuu, niin nekin on kaksi eri asiaa, ettei sitten puhuta semmoisilla käsitteillä, miten se sitten käytännössä toteutuu. Joo, ja varmasti just toi palvelulupauksen määrittely niin tulee olemaan tiukka paikka, että voin kuvitella, koska siinä joudutaan sitten ottamaan kantaa just siihen, että mitä on tarjolla, mitä voi odottaa saavansa, niin siihen liittyy sitten se raha, niin sieltä tulee ne suuntaviivat, niin se on varmasti tiukkaa vääntöä sen määrittely. Joo. Toisaalta liittyy raha ja toisaalta liittyy sitten se palvelu ja siihen muun muassa vähän sitten tuossa
iltapäivän sosiaalityön tutkimuksen osuudessa, niin ainakin tuun palaamaan. Nyt meidän tauko melkein meni tässä. Niin. Mielenkiintoista keskustelua. Päästitte mut tänne puhumaan, niin tämä hupeni tauko. Kiitoksia keskustelusta. Tauko tosiaan meni, jotenka nyt meillä on Terhi Määttä, Exote. Hänen puheenvuoronsa aiheena